Heippa Pirolla, olet taas saapunut katsomaan NHL-kokoelmakatsausta. Tuntuu, että nämä ei niin millään loppu, että näitä tulee koko ajan täältä, mutta onhan näitä NHL-joukkueitakin paljon, se 30 siellä. Ja tää on järjestyksessään 19 niistä, New York Islanders. No niin, 9 pakettia, nami sitten loppuun. Puntilla lainas, ei sitä enempää. Tästä kokoelmasta löytyy syömähammas nimeltä John Tavares. 200 tonnia tällä hetkellä. Kohta päivämäärä siellä näkyy oikeassa yläkulmassa. Rareja on itse asiassa aika paljon, peräti 12. 84, 85, aika paljon. Tää on todella semmonen laatu. Laatu niinku kuvastaa sitä viime kauden joukkuetta, millä ne sinne playoffeihin sitten pääsivät myöskin. Kyle Pouso ei oo 200 vaan 20 tonnia. 87. Ja sitten vielä Halak ei oo edes 20 vaan 2. Siinä oli ne ainoat yli 85. Halakko maalivahti, ei se paljon maksa mitään. Siellä kuitenkaan. Täällä on ihan semmosia laatutason pelaajia niinku muutenkin niinku pelattavuuden tasolta. On, ei nää jyrät tässä. Vaan Ledi, sitä kun peluttaa Dougie Hamiltonin kanssa, niin sit on kyllä, siinä on kyllä loistava pakkipari. Siinä on kyllä kemiat kunnossa sitten siinä pakkiparissa. Lupaan teille, Grabner on sairaan nopea niinku aina. Ja sen lisäksi täällä on Frans Nielsen, on tosi puolustusspesialisti kokonaisuuteen nähden, tosi kova puolustustietoisuus. No se ei sitten hyvää tiedä sitten, että sehän nostaa sitä kokonaisuutta kaikista eniten. Oho, sentään. Jaahas. No, sitten näitä paitoja tietysti. Täältä löytyy nää. Ja sitten lisäksi vielä ne, millä ne 80-luvulla voitti kappeja. Jaahas. Sitten nää kokeilupaitoja kyllä löytyy täältä. Onneksi täällä ei ole enää niitä 90-luvun puolivälin paitoja. Ne olisi kyllä ollut hupasia. Joku niitä käyttäisi ihan huvin vuoksi, koska näyttää niin hölmöiltä. Tai no, ihan makuasia mä nyt sanoin tässä vaan. No, siitä niin New York Islanders suoritettuna. Mä unohdin merkata tuohon 12. marraskuuta. Ja kokoelma yhteisintä 235 tonnia oli tuolla ajan hetkellä. Hinta-alatussuhde 26,1 keskivertoa. Tää on nyt tässä, tulee just nämä puolivälin kokoelmat, niinku 15-30 ja 215, tää on 19, niin kuvastaa jotain. Kaikki noi kalliit pelaajat tällä hetkellä oli kakkosen, oli 222, heheh. Kokoelman pelattavuusarvo todella, vaikka nää New York Islandersin äijät ei ole ollut huipulla kauheasti pitkään, tai siis ne ei ollut hyvin pitkään, et nehän oli vielä muutama vuosi sitten ihan rämpi pohjamudissa, mutta nämä huttikokonaisuudet enemmän, niin ne suhteutetaan siihen viime kauden tuloksiin, koska, no, siksipä niin, niin siksi toi kokoelman pelattavuusarvo, tai siis nyt Rareen korttien keskiarvo on noinkin kova yli 85. Ja siinäpä se kaikki, mitä tästä nyt näin mun kaavoituksella sai irti. Suurempaan kaavoitukseen olisi sitten vaadittu ehkä vähän enemmän aikaa, enkä mä en se oikeastaan keksi mitään semmoista järkevää keinoa. Tuosta noin aletaan vaikka integroimaan näitä kokonaisuuksia ja sitten suhteutetaan niitä kaikkein mahdollisia. Joo, siitä vaan lähtee. Nyt meni yli. Mennään niihin paketteihin vaikka tässä. Olemme siis saapuneet tänne katsomaan New York Islandersin paketteja. Tämä hetki, tämä aika ja paikka tässä videossa on niin ainutlaatuinen, että mitä jos otetaan täältä neljäs yli 85 kokonaisuus pelaaja nyt näistä paketeista? Miten ois? Ajatus olisi niin hieno kuin tämän kuluneen fraasin täydellinen vastakohta. Aloitetaan. Panarin! Tämähän on näitä äijä, jota päivitettiin tänne nyt sitten viimeisimmin 2016. No, vielä se menee, mutta katsotaan kuinka kauan. Venäläinen, joka pudotti Mikhail Grigorenkon ja Alexander Krlahevin sieltä 12 parhaan venäläisen hyökkäjän joukosta. Ja tämä on vielä vasenlaita eikä sentteri. Ihan jees. Kätisyys oikea. Huikee on off-wing, niinpä niin. Jo. Ja tuosta, voi voi keli, taas se tulee tänne suumutrussa oikein muistuttamaan meitä hänen karmeasta kohtalostaan. 2/9. Paul Stastny, 85. Ja kato, eikö tossa ihan hetki hiljattain sitten sanottu se Boninon Hoot Live? No, se ei oo enää paketeista. Uusi tutvi tuli tossa noin. Kuten siitä, kai siitä päivämäärästä näkyy, mikä siinä videossa. Tuo on jo kokoelmassa. Ja boosti, ei kun hyödytön kuntoutus. Että tämmönen tiipaketti. Tää on jännä, tässä huomaan tää aikakauden eron, että ei nyt tullut Boninot sitten enää Hutlivenä sieltä. No, olisi se ollut vähän pahempi, en mä nyt toista Hut, tai siis niin, se olisi pitänyt pikamyydä. Jollain konstilla sitten.
Mutta onhan meillä näitä paketteja tässä näin meneillään vielä, vaikka kuinka paljon New York Islanders tulisit nyt tarjoamaan jotain, siis oikeesti hei. Seth Jones on 85, käsittämätöntä, mutta totta, kaksi pakettia putkeen tullut 85, mutta se on jo kokoelmassa. Ai, tuokin on joo. Reedan 500, siitä niin. Ja näin, Karolainen kokoelma huonona ja Hensik kokoelmaan 75 hutin ulkopuolella. Tyynen rauhallisina odottelemme sitä hyvää pakettia, kuin entinen mies sitä päivää, jota ei ikinä tullut. Siis nyt on kyllä putki päällä, 85 taas, mutta tääkin joutuu pikamyymään tässä. No, putki, mikä putki? Kaikki putket ovat samanarvoisia keskenään. Ja no tosta toi tonnia kaikki vammat 4, mutta muuten pikamyyntipaketti. Oi voi. Täällä on vielä 5 jäljellä, mitä tossa nyt näkyy. Kajotaan niihin häpeilemättä. 88, miten tää on käsittämättömästi mahdollista, että huonoin kenttä pelaaja. 88, miksei se voisi olla vaikka joku Duchesne tai joku muu 88. No Voracek on aika huono kunto. Taylor Holli. Phil Kesseli. Mut ku ei! Ku joku Turntoni... 30 000. Tää on kyllä joku Illuminati. Ikaan kortti yli 86 ja... Näin käy. Voi jumala. San Jose melkein 20. Me tehtiin se San Jose jo. Tossa se tulee 5 vuotta vanhalla kuvallaan irvistelee siihen. Jackmani. Nyt on kyllä sen verran hölmistynyt fiilis, että ei tässä pysty enää fraasejakaan heittämään. Tämä paketti oli jälleen sitä peruskauraa. Sheehan, sä tuut Wager-tiimiin. Sulla on 80 aloitukset, sun pituus on 191. No niin, aika heikot aloittajat mulla kyllä on siellä, mutta ihan sama, jos on ollakseen. Kapteenikortteja kyllä tuntuu, että niitä on kyllä jo vähän liikaa pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa edetään tässä kokoelmavideossa kohti loppua päin. 3 pakettia kuitenkin vielä. Kaikki on mahdollista. Siinä jossain ihanen maailmassa, mutta me emme kyllä elä siinä. Kaikki tietävät, jotka ovat joskus huttia pelanneet, että asia on näin. Bosak. Huikeet 800 taas viimeisemmin. San Josen paita. Mistä näistä San Josen juttuja vaan tulee tänne? Tai siis... Okei. Okay. Kaikki vaan, mutta ne on kyllä jo taas niinku ihan liikaa kokoelmassa. Pikkuhiljaa taas. Ne onhan tästä näin pikamyyntiä. 2 vielä. Joku Thorntoni. Joku Thorntoni! Ja kato seuraava päivitetty pelaaja, Sergei Plotnikov, 79. Venäläinenkin vielä. Eipä hän ollut aikaisemmin. Olikos mitään muuta? Tuo oli Nashvillen paita. Tää oli tää retropaita, mikä pääsee joka vuosi mun top-pelipaita-videoon. Se on vaan ihan jänskä. Niin jämäkkä. Okei, no tuota noin niin. Tää oli tässä ja vikapaketti odottaa, kun ensin saisin nää pikamyyntiä. Elikkä siis, Thorntonin innoittamina odottaisimme, että vielä paremmalla kokonaisuudella kuin Thornton tulisi vielä yksi sitäkin huonompi. 89 näin ei oikeastaan voi enää käydä, mutta 90 voi, koska Doc Gilmore. Se olisi kyllä kaiken huippu, jos tätä Gilmore tulisi siis oikeesti. Se olisi kyllä niin järkyttävää. Se olisi pahempi kuin Thorntoni. Paljon pahempi. Viimeinen paketti. Joka ei tarjonnut sitä tyydytystä. Tästä jäi kyllä vähän hampaankoloon, koska se on Thorntoni. Ei sitä voi hyväksyä
mitä sillä tekee? Luistelubooste. Joo, niin olikin. Okei, tästä Bo Bennett. Tampan vaihto, loistavaa. Varakapteeni. Kolikko Bonari. Kulikovi. Wilsoni. Maalivahti boosti. Ja loppujen pikamyynti. Ja näkemiin. Tältä erää. Ei tätä jaksa jäädä puimaan sen enempää. Sanotaan vaan, että tämä oli New York Islandersin kokoelmavideo. Kiitos kun katsoitte nämä ainakin osa näistä pakettien avaushetkistä. Siis se, kun se paketti avautuu, jos näkee mitä sieltä tulee. Ja muuten sitten sanotaan, että video oli sitten tässä.